Oikein hyvää sunnuntai-iltaa ja tervetuloa mun uuden YouTube-videon pariin. Tänään spedeillä, tänään jätetään lärviskaamat sivuun, perukki, lasit, pelipaita sivuun ja tänään vaan keskustellaan minä ja te ja totta kai juodaan kahvit aina alkuun. Ai että. Hei, multa on kysytty ihan älyttömästi mun pelipaidoista ja niiden kehystämisestä, joten mä päätin tehdä teille videon, missä mä kerron one by one mun pelipaidat, mistä mä oon saanut, miten niihin on saatu nimmari ja missä ne on kehystetty, tulee sitten loppuun. Kaikki pelipaidat on kehystetty siis samassa kehystämössä. Ja eiköhän, Eskoa lainaten, eiköhän mennä. Ei vielä. Piti sanoa, että tää videohan on tehty kaupallisessa yhteistyössä Lärvistoren kanssa. Kiitos näistä. Kledyöstä. Eikö se ole sun kauppa? Vittu, sehän on mun kauppa. Unohdetaan se kaupallinen yhteistyö. Hei, aloitetaan ekana tässä keittiön seinällä. Mulla on nyt uutena paitana. Tai uutena ja uutena, mutta onpahan silti niin. Let's go. Mikko Kossu Koskinen. Paita ostettu huhtikuussa, kun oltiin 25 Suomi-fanin kanssa Edmontonissa. Ja Koskisen Mikko tuli meidän kanssa illalliselle Jesse Puljärven kanssa. Ja siellä pyysin sitten Kossun nimmarin tohon. Ja paita ostettu tosiaan Edmontonista. Ja kehykset on nyt teetetty siellä Tallinnan kehystämössä. Mennään eteenpäin. Näitä paitoja nimittäin riittää. Sitten on tikki talk tikkasen Esan paita. Ja tää on vähän elämää nähnyt tää paita. Tää on ollut mulla festaripaitana ja niinku huomaatte tosta, niin siellä on vähän ajoa ollut, mutta paita on tosiaan netistä ja Tikiltä pyysin nimmarin tähän vihdoin 2018 Street Hockeyin, kun oltiin menossa Tallinnaan. Niin siinä matka laivalla Tallingilla, niin heitti Tikin nimmarin tuohon. Ja mikä Tikin paidassa on erikoista, niin mä sain Ankalta, kiitos Ankka. 88 vuoden Stanley Cup viiri, eli tässä on koko Edmontonin joukkue ja niiden nimmarit, niin viiri mä laitoin sitten vielä tonne sisään. Ja täällä paidalla on tuolla 88 vuonna pelattu. Tällä sellä painalla tää ei ole tosiaan pelattu pelipaita mulla kuin Blockfesteillä. Mennään eteenpäin. Sitten tultikin tähän mun työhuoneeseen ja tätä te ette muuten nähnyt Kribissä, mutta nykyään on oikein hei, telkkari tuolla. No joo, mennään pelipaitoihin. Patrick Laineen paita sieltä työhuoneen seinältä, niin paita on Winnipegistä, aitoa ehtaa, ja Harri Laine, eli faija toi sen mulle ensimmäisen kauden jälkeen Winnipegistä, ja maksoin itse paitani. Pate heittänyt niin parissa. Kiitos Pate. Sitten on Sim Liivikki, märkäs aka märkä Simon paita, löytyy sieltä. Lukee vielä Lärviselle, my man. Kiitos märkä. Sen mä sain, kun Siimi pelasi KK:ssa vikan kautensa, niin silloin Siimi heitti mulle sen. Jesse Puljujärvi, kiitos Jessen. Pyysin Jesse toi Edmontonista toissa kautena ja pyysin paidaa, että tuo Jesse mulle paita ja Jesse toi. Ja mä sanoin, että mä voin maksaa sen, niin Jesse sanoi, että maksa puolet. Kiitos Jesse, huikeeta. Mikael Granlundin paita. Ystäväni Anssi toi Minnesotasta, ne oli kattoo Super Bowlia ja Mikeltä pyysin Street Hockeyssa sitten nimmarin tohon paitaan. Ja sitten meillä on Antti Raanan paita. Kiitos Antti. Raanta lähetti mulle postiston paidan ja sinne se on päässyt aition paikalle. Kiitos Antti. Ja sitten Leksa Komarovin Leon paita, niin ystäväni Janne toi oli moikkaamassa Leksaa ja se viikon siellä ja toi sitten mulle paidan tullessaan ja
Lexan nimmarilla. Mennään eteenpäin. Onpa hyvä. Kyllä. Seuraan myös koripalloa. Lauri Markkasen paita. Ostettu Chicagosta. Ei nähty Lauria silloin reissulla, vaan ystäväni Ilona, Suvi Ilona, 82. Instagramin siihen. Käykää seuraa Ilonaa. Ilona kävi sitten katsoa Markkasen peliä ja he oli nähnyt sitten Laurin ja paita lähti sen Ilonan mukaan ja Ilona pyysi mulle nimmari tähän Laurin paitaan. Se on tuohon päässyt työhuoneen seinältä myöskin. Mennään eteenpäin. Kahvi loppu. Sitten mennään tähän olkkariin ja välikahvi. Sieltä löytyy Sasha Parkkovi, paita tilattu netistä. Ja pysinkö mä nimmari Street Hockeyssa vai itse asiassa en. Koivusen Riku, Leijonien huoltopäällikkö, hoiti ton nimmarin. NHL Global Seriesis, kun Florida pelasi Winnipeg Jetsin kanssa Helsingissä. Kiitos Rikulle, shoutoutit tohon. Koivusen Riku Instagramista seurantaa nyt. Joo, siinä seuraavaksi Heiskasen Miro. Miron paita, Dallasin paita, myöskin tilattu netistä. Ja nimmarin pyysin siihen silloin, kun Miro oli mun vieraana striimissä. Ja pelattiin vähän NRiä Miron vastaan. Ja Miro taisi voittaa sen. Mutta ei mitään hätää. Ensi kesänä Miro revanssia. Sä menet niin down. You going down, boy. Ja kaiken kruunaa täällä olkkarissa tietenkin. Mac Jesus, Connor McDavidin paita. Nimmari en pyytänyt silloin, kun heitin fistbumpit 2017 lentokentällä McDavidin kanssa, vaan pyysin Kossu hoiti. Kiitos Mikko, kun oltiin tosiaan Edmontonissa silloin 2019 huhtikuussa, niin Kossulle annoin tuon paidan. Se on tosiaan ostettu Edmontonista ja Kossu hoiti siihen nimmarin. Kiitos Mikko, arvostan. Ja tää on ehkä arvokkaan paita, mitä mun löytyy. Hei, Connor McDavidin pelipaita nimmareilla. Huoneen seinällä. Näkee tippa tulee linssiin. Hei, mennään eteenpäin. Sitten mun tuulikaapin seinän Jere Lehtisen paita. Tää on niin old school paita, että oli haaste löytää eBaystä, mut sit löysin tän CCM-paina. Ja Lehtiseltä pyysin nimmarin 2018-19 KHL-kauden avausmatsissa oltiin kattoo Jokereiden ja Kunnunin matsia ja Lehtinen tuli käymään meidän aitiossa ja sitten pyysin Jereltä nimmarin siihen. Kiitos Jere, se on päässyt tänne tuulikaapi. Tää on ensimmäinen mitä ihmiset näkee, kun ne tulee mun luo käymään. Jere paita ja huikea se setti. Mennään eteenpäin. Ja sittenhän on tietenkin tämmönen. Mikä ei ole vielä löytänyt paikkaansa tästä mun kämpästä. Ville. Lajusen Ville. Jokereitten paita kaudelta 2016-2017 pelattu paita. Ville, mitä me tehdään sun kanssa? Joo, en ole vielä keksinyt mihin laittasi. Ja paida on saanut ystävältäni Anssilta. Tää on varmaan NordicBetin kautta jotenkin eksynyt silloin, kun se... Tää oli se No Logo kausi, tuolla on logot tuolla alla. Ja sitten tähän tuli sen jälkeen sitten No Logo-mainokset, kun ei saanut mainostaa ulkolaista vedonlyöntiyhtiötä. Niin. Mutta se on pelattu paita ja pitää löytää vielä joku paikka. Mun rupeaa seinästä loppuun tilat. Pitää ostaa isompi kämppä. Ehkä saunaa. Mennään eteenpäin. Viimeisenä, mutta ei vähäisempänä, Saku Koivun paita. Tilannut tosiaan netistä paidan ja Linda hoiti mulle Sakun nimmarin tähän. Sakun kanssa kyllä tosiaan mentiin MM-kisoihin samalla koneella, mutta mulla ei ollut paita mukana. Mutta silloin sovittiin, että Saku painaa nimmarin tohon ja ystäväni Linda hoiti sitten nimmarin siihen. Ja Saku, jos satut näkee tämän videon, niin
armoton kunnioitus äijää kohtaan ja sen takia sä et ole vessan seinällä, vaan sen takia, että multa lopputila ja jonkun piti päästyä tänne ja selitysten makua, mutta mä luulen, että sulla ei ole somekanavia ja ei sälypuhelinta, niin sä et ole ikinä enää ketjuttä video. Nyt rupeaa kahvi loppuu, eli se tarkoittaa varmaan, että meidän kahvi T-kutsut rupeaa päättymään. Jos tykkäsitte videosta, pankaa tuonne tykkäystä. Kommentoikaa, millaisia videoita haluaisitte nähdä. Ja käykää nettikaupassa. Makeit lätsii, jengi viihtyy geari, huoli pois geari. Käykää poistaa itsellenne vähän. Jengi viihtyy gearia. Ja miksei tämmöstä ihanaa mokkavippaakin. Ja muutama läbärkin saattaa ehkä sieltä löytyä. Hei, tykkäsitte, tilatkaa kanava. Ei muuta kuin arrivederci. Se jäi se kehys tämä, hei. Mä bongaan sen nyt täältä näin. Eli yleensä ystäväni Kaido on käyttänyt täällä ne kehystettävänä, mutta mä tiedän sen about. Se on Tallinnassa Pärnymaantie, tämähän multa pois. Nyt nämä viimeiset 8 taulua maksoo 920, eli mitä se tekee per taulu? Häh? Monta taulua. 8 taulua 920. Paljon se tekee per taulu? Vittu, kun on niin huono matikkapää. 115. Vittu, tästä se voi laskea. 9.20 jaettu. Tulee muuten hyvää kontenttia teille. Teen tässä ihan helppoja. 115. Kameramies Joeli oli oikeassa. Vittu, mulla on huono matikka. Mut anyway. Tallinnassa osoite Pärnymaantie 136. Ja Rolest Öy, tämän niminen firma. Painetaan tohon screeniin nyt. Täällä mä oon kehystänyt mun pelipaidat. Viekää sinne. Prosessi on pitkä, mutta säästätte paljon rahaa. Nyt, jos tykkäsitte videosta, tilatkaa kanava. Kommentoikaa, painakaa peukku videolle ja kertokaa mulle kommenttikenttään, millaisia videoita haluatte nähdä jatkossa. Ja käykää tilaa itsellenne Lärvigearia tuolta osoitteesta. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Arrivederci.